Oletko koskaan ollut miehen kanssa? Mitä sä tarkoitat? En todellakaan. Ettäs teininä? Tiedätkö näitä, että runkataan kilpaa? No mä oon kuullut, että jotkut on tehnyt semmoista. Niin, mutta sä et oo. Ettäs sellaisia lääkärileikkiä. Miksi sä kysyt? Mitäs mä ottaisin ton sun munan käteen ja liikuttelisin sitä vähän? Ees ja taas. Ees ja taas. Muutamia kertoja. Et sä ottaisit niinku mun munan käteen ja... Niin ja koskettaa sitä vähän. Miten jos sä kumartuisit tuohon ja me tehtäis se, niin kuin itseltämme salaa? Mitä siihen sanoisit? Anteeksi. Tää on vaan tämmönen hypoteesi.